Nostalgia on sairaus, joka hämmentää pelaavaa kansaa. Korporaatioiden tuodessa vanhoja pelejä HD-aikakauteen päivitettynä, kansa huutaa turpa kiinni ja ottakaa rahani. On taas se aika vuodesta, jolloin vanhoja pelejä uudelleen lämmitetään. Eikä samalta kohtalolta välty vanha NES-klassikko DuckTaleskaan. Tuohon aikaan Capcom kehitti Disneylle muitakin klassikoiksi nousseita pelejä, kuten Pelastuspartion ja Varjoanka. Yleistä Capcomin peleissä oli hiottu pelattavuus sekä tajunnan räjäyttävä musiikkiraita. Vanhan DuckTalesin kuukentän teeman soidessa, monella vanhalla naamaparralla valu kyynel poskella. Allekirjoittanut kuuluu tähän kastiin. Alkuperäisversiossa tarina oli erittäin simppeli. Roope lähtee etsimään viittä kadonnutta aaretta kasvattaakseen omaisuutta. Samalla linjalla mennään vieläkin, mutta juoni saa lisäpotkua, kun retken tarkoitusta tarkennetaan ja ääninäyteltyjen välianimaatioiden avulla avataan monia asioita, jotka olivat ennen epäselviä, kuten syy, miten Roope pystyy hengittämään kuussa. Tarinasta löytyy ankronikkamaista seikkailuhenkeä, joka huokusi tuolloin lähetetystä TV-sarjasta. Ja suurin syy tähän löytyy piirrossarjamaisesta grafiikasta sekä alkuperäisten ääninäyttelijöiden paluusta ankkojen ääniksi. 93-vuotias Alan Young ja kumppanit tuovat eloa ankkoihin, mutta dialogin käsikirjoitus jättää todella vähän tilaa huikeille ääninäyttelyn suorituksille. Tämä on harmi, nimittäin dialogia löytyy pelistä ja paljon, ja se katkoo lähes jatkuvasti pelaamista. Pelaaminen on lähes yhtä simppeliä kuin vuosia takaperin. Roope tarvitsee tasan 2 nappia liikkumisen lisäksi, ja nämä ovat hyppy sekä pokokepin käyttö. Viholliset taltutetaan joko hyppäämällä kepin kanssa mörrin selkään, tai hutkaisemalla lähin kivi vihollisen niskaan komealla golf-swingillä. Pokohyppely toteutetaan painamalla hypyn aikana alaspäin ja pokonappia. Rähmäkäpälille on lisätty mahdollisuus helpottaa menoa, jolloin hyppiminen vaatii vain pokonapin käyttöä. Tämä on paikoittain jopa suotavaa. Xbox-ohjain ei nimittäin jostain käsittämättömästä syystä aina rekisteröinyt alaspäin nappia, joten lisä on tervetullut konkareidenkin silmissä. Kenttäsuunnittelu on pysynyt pääpiirteittäin samana, mutta alueet ovat saaneet pientä lisää erilaisten lisätehtävien kerran. Jokaisessa kentässä on oma pieni tarinansa, ja vaikka design on sama, ei kenttiä juosta läpi vanhasta muistista. Aikaisemmin simppelit pomotaistelut ovat saaneet myös kasvojen kohotuksen. Pomoille on lisätty variaatioita hyökkäyksiin ja paikoittain ne ovat jopa haastavia, kunnes löytää oikeat taktiikat pomon kukistamiseen. Peliin on lisätty muutama lisäkenttä, josta ainakin jälkimmäinen yltää laadussa vanhojen kenttien tasolle. Kun kentät on koluttu ja lopputekstit ovat rullanneet, niihin voi palata uudestaan keräämään aarteita, jolla pystyy availemaan muun muassa konseptitaidetta ja musiikkia. Siinä missä ääninäyttely ontuu, musiikkiraidan remasterointi hivelee korvia ja aiheuttaa kylmiä väreitä. Kaikki kappaleet ovat uskollisia alkuperäisversioilleen ja sisältävät ripauksen retroa, mutta kuulostavat silti tuoreelta. Ääniefektejä on musiikin ohessa paranneltu, ne pysyvät tunnistettavina ja sopivat tekemiseen kuin nyrkki silmään. Huonona puolena sanottakoon se, että musiikin ja puheiden automaattinen tasapainotus ihan pelitilanteessakin rupeaa pidemmän päälle rasittamaan. Musiikkia haluaisi kuunnella, mutta Roopen heittäessä omia ähinöitä ja puhinoita musiikki tuntuu katkeilevan. Mutta kun äänimaailman ja visuaalisen maailman yhdistää, saadaan erittäin piirteä ja iloinen tunnelma. On valehtelematta selvää, että DuckTales Remastered on tarkoitettu nostalgiapommiksi, joko piirrossarjan tai vanhan NES-pelin ystävälle. Ilman nostalgiaa peli katkoo toimintaa rasittavan usein, kun Roope pälättää joko radiopuhelimeen tai puhelee joko itsekseen tai veljenpoikien kanssa. Kun peli antaa pelata, tarjolla on haastavaa tasoloikkaa mielenkiintoisen pokosysteemin kanssa värikkässä maailmassa. Nostalgian avulla peli korjaa tarinallisesti heikomman suorituksen, mutta mikäli ankat piirrettynä tai alkuperäispelinä ovat tuntematon käsite, voi tähdistä tiputtaa yhden pois.